when you give your mind over to false desires, mutta kun annatte mielenne väärille haluille, that is the ego. Se on ego. And you're saying that the body has to serve the ego. Ja sanotte, että kehon pitää palvella egoa. So I would say this is why you are called to be a miracle worker. Sanoisin, että siksi teidät on kutsuttu olemaan ihmeiden tekijä. That's what the whole Course in Miracles is about. Siitä koko ihmeiden oppikurssi on. Letting the Holy Spirit move the puppet strings. Sitä, että antaa Pyhän Hengen liikutella marionettia. And use the body just for communication. Ja käyttää kehoa kommunikaatioon. And we get lots of opportunities for that. Ja saamme paljon mahdollisuuksia tätä varten. We're happy to have opportunities for that. Olemme onnellisia mahdollisuuksista tätä varten. Yksi asia, joka tulee, on toistunut yli 10 vuoden aikana keskustelussa ihmisten kanssa. Haluaisin, että avataan sitä, kun tuntuu, että kaikki tuntee niin suurta arvottomuutta. Autoriteetin ongelma on niin. Ja arvottomuuden tunne ihminen monesti. So one thing that has been repeating itself with questions or problems that people have within the 10 years is the feeling of not having self-worth. The ego is such a small version of the self. Ego on hyvin pieni versio omasta itsestämme. That the whole world was made to help compensate for this smallness. Ihan kuin koko maailma olisi tehty, luotu sitä varten, että voisimme hyväksyä tämän pienuuden. To believe you are an ego would be to believe you are all alone in the universe. Uskoa egoon olisi se, että uskoisimme, että olemme täysin yksin koko universumissa. And so the ego made many bodies. Joten ego teki monta kehoa. To take away the loneliness. Ottaakseen pois yksinäisyyden. How can you be lonely if there's 7 billion bodies on the planet? Miten voit olla yksinäinen, jos on 7 biljoonaa ihmistä maapallolla? Suomessa voi. In Finland you can. The exception. But you see that the mind is still alone with all of these other bodies. Mutta niin kuin näette, mieli on vielä yksin kaikkien näiden muiden kehojen keskellä. So the ego says you need special bodies. Joten ego sanoo, että tarvitsette erityisiä kehoja. Attractive special bodies to be around you. Puoleensa vetäviä erityisiä kehoja ympärillänne. And this is where the identity gets caught up in associations of bodies. Ja tässä identiteetti ja kehojen assosiaation loukkuun. It could be a cultural identity, like being an American or being Finnish or being Chinese or Canadian. Se voi olla kulttuurillinen identiteetti, olla amerikkalainen, englantilainen, kiinalainen. It could be finding that special other body. Se voi olla sen erityisen toisen kehon etsiminen ja löytäminen. That is your soulmate. Joka on sinun sielunkumppanisi. So even though it's a terrible world, you've found your true flame. Vaikka on todella kurja maailma, olet löytänyt oikean. And you and your flame can live in bliss. Sinä ja sinun liekkisi voitte elää hyvinvoinnissa. Until you wake up one morning. Kunnes heräätte eräänä aamuna. You say, you believe what? Sinä uskot mihin? Out of my bed. Pois sängystäni. I'll find another soulmate. Löydän toisen sielun kumppanin. If it takes me another 1,000 years, I'm not going to put up with that. Vaikka se veisi toisen 1,000 vuotta, en aio tuota kestää. So these people are part of this false identity. Joten nämä ihmiset ovat osana. At one point, Jesus says the ego peopled the world. Yhdessä kohtaa Jeesus sanoo, että ego teki ihmisistä ihmisiä maailmaa. Peopled, as if like it's a verb. The ego peopled the world. Ihmisteli.
Ihmistytti. Ihmistytti. Elvisteli. Yeah. To make up, because this little identity is very shaky. Koska tämä pieni identiteetti on hyvin hauras tai hauras syyllisyydestä. It's like a stick, a little stick blowing in the wind. Kuin pieni keppi, joka heiluu tuulessa. But if we put lots of other sticks around it. Mutta jos laitamme paljon toisia keppejä sen ympärille. It will make it stand up a little stronger. Se on hieman vahvempi. Until a big wind comes and blows all the sticks down. Kunnes tulee iso tuuli ja kaikki kepit kaatuu. So you have to let go of your littleness and accept your vast self as Christ. Joten pitää laittaa syrjään pienuuden ja ottaa vastaan sinun Kristuksen suuruuden. Yeah. But first we go through the phase of being a miracle worker. Mutta ensiksi menemme läpi osan, jossa olemme ihmeiden tekijä. Because that strengthens the Christ in your mind. Koska se vahvistaa Kristusta mielessänne. Because miracles are inspired by Christ. Koska ihmeet ovat Kristus inspiroi ihmeet. Yeah. You see how important this is. Näettekö, miten tärkeää tämä on? You don't want to make A Course in Miracles your hobby. Ette tahdo tehdä tästä ihmeiden oppikurssista harrastustanne. Or tell your partner or your parents, oh, I have a new interest. Tai kertoa kumppanille tai vanhemmille, että minulla on uusi mielenkiinto. Tell them the truth. Kertokaa totuus. It's your whole life. Se on teidän elämänne. You have no other life apart from it. Teillä ei ole toista elämää sen vierellä. You have to make a space to give yourself over to devotion with this journey. Täytyy luoda tilaa omistautumiselle tässä tälle polulle. Yeah. That's what's happened in our lives is we just have given it our full devotion to this purpose. Se on tapahtunut meidän elämässä, ne olemme antautuneet tälle tehtävälle täysin. David just mentioned the Holy Spirit purpose for the body is for communication. David juuri kertoi, että Pyhän Hengen tarkoitus on olla Pyhä Henki on sanonut, että kehon tarkoitus on olla kommunikaatioväline. And truly that is the function for every one of us. Ja tämä on varmasti tämän asian tämä funktio varmasti näin meillä kaikille. The Spirit actually are calling us to fulfill a very mighty function. Pyhä Henki kutsuu meitä täyttämään todella suuren tehtävän. Not necessarily mighty in this world. Ei ehkä tässä maailmassa. But it's very very important in awakening. Mutta se on todella tärkeä heräämisessä. If we hear the call and sit with it. Jos kuulemme kutsun ja istumme sen kanssa. We're really saying we're pushing away the Spirit. Me työnnämme Pyhän Hengen pois. And we're sitting with fear, with the ego. Ja istumme pelon ja egon kanssa. And then all this fear were projected onto different issues in our lives. Ja tämä pelko heijastaa sen erilaisiin tapahtumiin meidän elämässämme. A lot of the times the problems are not really the problem except it's our own holding back from the Spirit's calling. Monesti ongelmat eivät oikeasti ole ongelma, vaan se on vain sen, että pidätämme Pyhää Henkeä pois meidän elämästämme. So I just really feel for somehow here in this room, I really feel it like Spirit is calling to say that I have a function for everyone. Joten tunnen erityisesti tässä huoneessa, että Pyhä Henki sanoo, että minulla on tehtävä täällä joka ikiselle. And it's very very joyful. Ja se on todella iloinen, iloa täynnä. And it's very very high. In spirit. Ja on todella korkea hengessä. And there's nothing to fear. Eikä ole mitään pelättävää. And in my own life. Ja omassa elämässäni. It seemed like I went through a period of gap. Like waiting period. Okay. Ja omassa elämässäni tuntuu, kun menin läpi osan, joka oli kuin tauko. Well, I felt very disappointed with this world. And the way that
that I think. Tunsin olevani hyvin pettynyt tähän maailmaan ja siihen tapaan, miten ajattelen. And I don't see what is to come yet. Enkä nähnyt, mitä oli tulemassa. To replace. Sen tilalle. So I was just waiting and waiting. Joten odotin vain ja odotin. But in the meantime, sillä aikaa, the spirit was really working with my mind. Henki todella teki työtä mieleni kanssa. So that I get ready. Joten voisin olla valmis. And I build up my trust. Ja kasvattaa luottamustani. And then when he calls me, it's time, then I would jump. Ja kun hän kutsuu, että ja on ja kertoo, että on aika, niin silloin voisin hypätä. So I think this is a call to be open to an active part in your life. Joten tämä on kutsu olla avoin ja aktivoida osan elämässämme. To pay close attention to what your inspiration is. Keskittyä todella läheltä sitä, että mikä sinun inspiraatiosi on. And when the ego says, oh, that can't be what you do for your life. Ja kun ego sanoo, se ei voi olla se, mitä teet elämässäsi ja elämäsi kanssa. Because you have to be practical and take care of all these other things. Koska sinun pitää olla käytännöllinen ja pitää huolta kaikista näistä asioista. Remember that Jesus will arrange time and space. Muista, että Jeesus organisoi ajan ja tilan. For you to fulfill your function. Jotta voit täyttää kutsumuksesi ja tehtäväsi. Very much like a fairy tale. Kuten sadussa. You don't have to figure out the way that you're going to do the miracles. Sinun ei tarvitse itse keksiä tietä, miten keksit ja täytät ihmeet, teet ihmeet. Because Christ will do them through you if you will allow it. Koska Kristus tekee ne lävitsesi, jos annat sille luvan. One of the biggest problems is when you tell Jesus, I'm not ready yet. Yksi suurimmista ongelmista on se, että kerrot Jeesukselle, että en ole vielä valmis. I tried that at the beginning. Yritin tätä alussa. He said, oh, you are ready. Hän sanoi, kyllä olet valmis. Because I am ready and I will do them through you. Koska minä olen valmis ja teen sinun lävitsesi. You just need a little willingness. Sinä tarvitset vain vähän tahtoa. He said, I do the miracles. Hän sanoi, että minä teen ihmeet. And so we can't say that we are not ready. Joten emme voi sanoa, että me ole valmiita. If you're here tonight and you're listening to this, it means you're ready. Jos olet täällä tänään ja kuuntelet tätä, se tarkoittaa, että olet valmis. There's no point in hesitating or say, oh, give me 3 or 4 more years. Ei ole syytä ajatella, että tarvitsen 2-3 vuotta lisää. There's nothing in this world that we have to finish. Ei ole mitään tässä maailmassa, jota meidän pitää viedä loppuun. Except being finished. Ei ole muuta kuin olla suomalainen. That's a quote. That's a terrible one. I quit. He said, that's it. He said, that's enough. No more. I've had enough. No more plays on words like that. So you have all the support in the world. Really. Joten teillä on kaikki tuki koko maailmassa. Yeah, they have a beautiful Course in Miracles center. Heillä on todella hieno ihmeiden oppikurssi keskus. There's groups, there's gatherings. On ryhmiä, on kokoontumisia. Many opportunities to participate, to actively participate. Monia erilaisia mahdollisuuksia ottaa osaa. And you feel good in your heart. Ja se tuntuu hyvältä sydämessänne. You may start to think, wow, this is the way my life is supposed to go. Voit alkaa ajatella, hei, ehkä tämä on se tie, millä minun pitäisi olla. Yeah. That's the way we feel. We feel very honored. Näin me tunnemme. To be used in this way. Tuntuu, että on kunnia, että voimme olla välikappaleena näin. Yeah. We're all collaborating together. Teemme yhteistyötä. Kaikki yhdessä. And many open hearts make it a lot easier.
Ja monta avointa sydäntä tekee sen paljon helpommaksi.